Moi. Me olemme tänään Torniossa. Jos sopii tätä kameraa. Lähdimme tänään Savonlinnasta ystäväni Jannen kanssa. Ajoimme mihin vittu tuuriin. Kävimme kyläkaupassa ostamassa asioita. Sitten mentiin Kalajoen kautta ajeltiin. Ja nyt ollaan Torniossa. Lähettiin 10 jälkeen aamulla. Kello on 00:30. Ollaan tämmöisellä... Missä vituus? Tuolla ehkä vessassa. Ollaan tämmöisellä kaunilla levähdyspaikalla. Tuolla jotain rekkamiehiä. Tuolla on joku Uretani Nussimo Gang jakamassa näitä tiluuksia meidän kanssa. Ja ajateltiin tässä, että tehdään tuolla Trangialla vähän iltapaluukkata ennen kuin mennään nukkumaan. Ongelma on siinä, että me löydämme minun hanskoja mistä. Herää kysymys, että tuliko ne matkaan. Tuli ne matkaan, ainakin toinen niistä. Tuossa. Snow Fox. Mä kun vettää kätten, niin on hyvä olla. Huomenna aamulla olisi ajatus jatkaa matkaa Pohojossiin kohti Lappiva. Mikä? Gorsa Brua. Joo. Siellä oli joku rotko. Oliko se näin? Jet. Hyppää alas sinne. Tänään nukumme tuossa. Huomenna ehkä jo toivottavasti teltassa. Piti ostaa tyyny. Meillä pitäisi ostaa puukko, mutta voi olla, että loppuu matkan varrelta kaupat kesken. Minä en tiedä. Minä ajattelin, että minä haluan tehdä videologia minun elämästä, koska minä teen kerrankin jotain, mikä on minun mielestä siistiä. Mutta varmaan katon näitä kotona. Ja mä sanoin, että hyi vittu, ja sitten me poistan nää kaikki. Mutta jää nähtäväksi. Nyt aion juoda oluen. Ja sen jälkeen syödä. Ja sen jälkeen käydä nukkumaan. Ja sen jälkeen herätä. Ja laittaa Janne ajamaan ja tykittää ihan vituusti Areena vitosta. Ei kun 8. Paras peli. Huomenta saatana. 4 tuntia tiukkaa unta ja matkanteko jatkuu. Jatketaan siitä mihin jäätiin. Janne tykkää ajaa ja minä tykkään pelaa Areenaa. Meillä on semmonen jatkuva teema ollut tässä viime aikoina. Pimputtaa auto pissapo Janne estettä silleen 2 minuutin välein, mutta me jouduttiin eilen vähän turvautumaan sellaisiin sitten käyttämiseen, nyt se harmiksemme pallaa jatkuvasti. Siitä oli muodostunut meille jo semmonen matkakumppani tuohon, että se oli ikään kuin osa tätä ristinhetkeä. 3. matkakumppani. Minä ja Janne ja lasinpesunen sitten varoitusvalo. Se keskusteli meidän kanssa. Tästä aikaa ei jääty keittämään kahvia, tai jotain huoltsikakahvia. Piti herätä 6, mutta kello on nyt 7. Oli tyyny niin vitu hyvin tässä auton jaakkaralla. Niin. Joo. Matka jatkuu Muoniosta edelleen pohjoiseen. Meikäläinen veti tuossa ajorimpautuksen aamupäivästä ja nyt sitten päästetään maukka irti ja meikäläinen voi keskittyä tässä olennaiseen. Ja keli on kun morsiin perkelee.
13,5 astetta lämmintä, aurinko paistaa, ei pilvenhattaraa missään. Voi kun kestis vaan keli hyvänä, niin olisi mahdottoman mukava seikkailla. Käytiin pitstoppi tuota jumalaista eliksiiriä, mikä mahdollistaa meidän selviämisen suuressa erämaassa. Ja me otettu ruokaa mukaan, kun me ajateltiin, että me pärjätään tulla Megiksellä. Matkamme jatkuu. Kello on 2. Pian 2:30. Now leaving Kilpisjärvi. Now entering Norja. Tuolla näemme Saanetunturin. Ja tuolla nähdään, mitä tuleman pitää. Nimittäin ollaan tosi asiallisesti siinä tilanteessa, että Suomen muajia tuoksi. Ja. Kerro nyt, miten areenassa meni? Niin on saatana. Gladiaattorit ikkääntyy ja putoaa menee takaisin 3. divisioonaan. On puumerkkiä vaille palaamista. Tässä on matkalla ollut myös haasteita mahdottomasti, jotka sitten ultimaattisesti kyllä syö tuota reissumotivaatiota niin hirveän paljon, että jos tässä nyt oikeesti käy sille, niin mie saatin kyllä makka lähteä kotiin. Joo, menee ihan mieli kyllä, jos ei pitää grindata tuossa illalla. Ei mennä niitä vesiputtuksia katsomaan. Siellä. Se on mäki siellä. Se on. Ei ole Savonlinnassa tuollaisia. Sen takia tänne vissiin lähettiin. Se saattaa vaikka olla Norjan puolella. Megikset on juotu. Käytiin Kilpisjärvellä Kaljalla, koska ollaan kovia jätkiä. Kävi myös Hettomäen rajalla. Ai että. Valaistuna. On perkele. Siellä se on. Jonkinlainen hurraa huuto sitten, kun mennään tuosta ylite. Ollaan periaatteessa hyvin pitkälti jo voiton puolella. Tässä nyt on oletettavasti... Mitä sitä olisi? Varmaan siis ei oo hirveän kaukana 1500 kilometriä. Ei vaan. 1300 voisi olla hyvä veikkaus. Kuitenkin kun ajettiin sitä Tuurin kautta ja Kilpisjärveltä ihan niiltä Käsvarren käreestä mennään Norjaan, niin... Joku on, jos se myöntää, että on tullattavaa. Aikamoista. Look at this dude, vittu. Tervetuloa Norjaan. Niin jo. Norja. Fuck the police. Tai siis... Lähti pekki. Noin. Mikään ei olennaisesti muuttunut tässä. Vittiksen yhteys. Missä Janne ne vuoret on? Missä ne on? Tuolla on yksi. Olet tarttunut tuo pohjanmaalaiset vibaat tuohon puhumiseen. Jos tästä mä oon kattonut liikaa Justimus Filmsin videoita, mistä vähän lähti tää idea näitä tämmösen vlogin tekemiseen tästä koko reissusta. Joten ei ollut originaali idea tämäkään. Hihi. Nyt meillä alkaa olla paskat pikkuhiljaa pakattuja. Oltais menossa tuonne Korsapruaan katsomaan Pohjois-Euroopan syvintä rotkoa. Makka on sanonut 13 kertaa, että hän vaihtaa vielä kengät, niin mennään. Ja nyt se vihdoin kaivoi ne tuolta autosta. Niin jospa tämä tästä. Voisin korkata oluen tuohon 2 kilometrin matkan ajaksi. Sillä se lämmittää mieltä. Nämä maisemat lämmittää mieltä. It's fucking mountains and shit. Cool. On ne kaikki ihan fun and games, kun me katsot tonne alas. Se menee ehkä loputtommin.
Siellä on syvää. Mä teen näin. Sillä on oikeesti todella syvää. Tää oli vörtti. Saavuttu tilanteeseen taukopaikallaan. Meillä on hirviä haaste, kun tuo saatanan rotkon toisella puolella olisi ihan mukavan näköistä paikkaa, mihin voisi laittaa mahdollisesti vaikka teltan ja ruveta virittelemään ruokaa, kun tässä ollaan 16.45 vielä aamupalapohjalla liikenteessä, mutta saatana rotkosta ei pääse yli. Ja se muodostuu tässä nyt ongelmaksi. Hiki on. Tervehdys metsästä. Meillä on teltta. Se on mahdottoman kodikas. Ja mä en nyt hirveän kauan läjää tässä. Me ollaan tultu jostain tuolta. Useampi kilsa joutui kyllä perkele kävelemään, että tänne asti piestiin, mutta meillä on tuossa juoksevaa vettä vieressä ja melkein tasainen telttapaikka, niin eiköhän tää tästä. Tuossa on meidän leiriputeilista, niin tuosta voidaan ottaa Tässä on meidän huoltopiste. Teltta on 10 metriä tuohon tuoksepäin. Tästä me suohaan kokkausveet. Siitä kun keittelyä, niin tullaan oikein maukasta keittua tullaan siitä. Ja terve! Kello on 6. Me tehdään ruokaa. Meillä on campsite tässä valamiina ja aurinkoa ei enää näy, mutta kyllä se vielä valoa pitää. Hyvät tovit tässä, niin vettää tuosta masuun täyteen oikein pastakeittua, niin Areena Bootcamp saa jatkua. Siitä pitää huolen. Tuo käikele tuolla. Ollaan olevinnan niin erämiehiä, kun on kaikki kutteet oikein kondiksessa, mutta ei se ole se reissun pääpointti. Kyllä me nyt tultiin tuossa Areenakasissa harjaantumaan tänne metsäsiimekseen, niin ei ole mitään häiriötekijöitä. Tykitetään tuolla teltassa auringon nousuun asti ja sitten matka jatkuu. Täytyy todeta, että en varmaan koskaan ole missään ikinä joudun niin hienossa paikassa kahvia kuin tiellä nytten. Se ruokkii sieluvaa. Nyt sitten ei periaatteessa tarvitsisi tehdä enää muuta kuin ottaa lepiä. Huoltaa. Käydä Tulkkee syömään. Täällä olisi keittoa. Kato, päästäneen sarvia. Niin jo. Kato. Jumala. Älä juokenut sinne pitun putoukseen. Käytin tuossa äsken 7 jäljestä. Ajattelin, että käydään pikku kävely. Ja varmaan siis ennen 7 itse asiassa. 6 aikaa oltu jo syöty. Niin ajattelin, että käydään pikku iltakäppäily tässä vetämässä ja kiivettiin tuosta ylös tuonne polulle ja lähdettiin sitä polkua ylöspäin ja siellä aika me ihmeteltiin ja arveltiin, että tässä joutaa lähteä takaisin ennen kuin alkaa yhtään hämärtämään ja saatana hauhuiltiin puoli tuntia polkua eestä ja missä vitussa se meidän leiripaikka on. Hyviä toki kohta naamioita. Niin on mentiin tuosta, kahottiin kun se polku rupesi, ei siis tultu tänne sitä polkua pitkin, kun ihan viimeiset 50 metriä lähti sitä polkua alaspäin kävelemään ja mietittiin, että mistähän me tultiin ja asettunut sitä paikkaa sitten silmään. Ja sitten huomattiin, kun se polku lähti tuosta niin ikään kuin harjun reunalta erkanemaan sinne mehtäänpäin ja mietittiin, että ei saatana näin kauas kyllä kävelty. Ja sitten käveltiin tuohon alas, lähdettiin seuraamaan puroa ja sitten tuli tuo iso koski jo vastaan ja mietittiin, että mitä vittua nyt. Ja aika me siinä sekkoiltiin ja sitten
saatanan pyyhe pelasti. Se näkyy tuolta jostain pusikon välistä. Se on siis noin 50 metriä tuohon suuntaan se polku. Ja sillä sitten piestiin niin perille. Niin on hien hyvin naamioitu leiripaikka. Et löyvä vahingossa, etkä meinaa oikein tahallakaan. Siellä ollaan teltan uumenissa ja siellä on täys tykitys on käynnissä. Terveisiä teltasta. No hirveen pimeitä, ei teillä varmaan näy mitään, mutta ehkä noista tälleen. Täällä sitä ollaan. Kello on mitä 11? Varti yli. Joo. En mä tiedä. Huomenna herätään vähän ennen sitä, kun avataan silmät. Ja lähdetään ehtimään autoa, mihin me sen jätettiin. Ja sitten lähdetään kohti Tromsaa. Interesting times. On rentoa. On perkele on rentoa. Tästä nyt kun laittaa pientä tyynyä ja silmät kiinni, niin ei varmaan mene kauaa. Tai nukahtaa. Ei mitään, huomenna sitten hyvin nukuttuna uudestaan.